tuli pääsiäinen ja mä menin Tavastialle. Se oli, muistelisin näin, että se on ihan siinä niin kuin sisään tullessa narikkajonossa mä näin linan. Ja jotenkin kiinnitin siihen huomiota. Linalla on hirveän niin kuin persoonalliset kasvot, todella kauniit. Mä näin sen ja se ikään kuin ihmisjoukossa yhtäkkiä vaan lukittu, kuka toi on. Ja mulle tuli myös sellainen, jotenkin sellainen niin kuin alitajuntainen ajatus, että mä tunnen ton ihmisen. Että mä oon tavannut sen jossain. Ja mä ajattelin, jos mä en nyt mene juttelemaan tolle, koska silloin just tää koko Julin casting oli niin kuin kaikista pahiten päällä, niin se tulee harmittaa mua tosi kauan. Joten mä sit menin. Lilli oli todella hämmentynyt, kun mä kysyin siltä, että milloin ja missä mä olisin voinut nähdä sen. Että onko se näytellyt jossain näytelmässä tai näytellyt jossain leffassa. Niin ensinnäkin se kertoi, että se ei ole ikinä näytellyt yhtään missään. Ja siinä vaiheessa koko tilanne oli niin outo, että mulla oli vaan pakko kysyä, että haluatko tulla koekuvauksiin. Niin mä en yhtään tiennyt ensinnäkään, että minkälaisen tilanteeseen mä oon menossa. Ollut niin kuin mitään kokemusta tai en ollut oikein varma, että mitä siinä tulee tapahtuu. Ja jännitti siis aika paljon. Ja sitten kun mä tulin tänne huoneeseen, niin mä muistan, että sanoin kyllä siitä Oskarille, että nyt jännittää. Mulla ei ole yhtään näyttelijän taustaa. Mistä itse asiassa kyllä ensimmäisen kerran valehtelin Oskarille, koska mä olen näytellyt Leijonaa tarhassa kerran.